teidän lauluttanne ja voin kertoa, että myös siellä Rovaniemellä lapset laulavat ja itse asiassa kaikkialla maailmassa lapset valmistautuvat nyt aloittamaan joulukuuta ja kaikkia joulun juhlallisuuksia. Nagyon örülök, hogy ilyen szépet énekeltek nekem, és ilyen jól tudtok énekelni. Elmesélhetem azt is, hogy a gyerekek az egész világon és Lapföldön is nagyon készülnek a karácsonyra úgy, mint ti, és ugyanígy szépen énekelnek. Ja minulle tulee aina hyvä mieli, kun tapaan Veszprémin lapsia ja tämän alkaneen viikon aikana tapaan lapsia monissa paikoissa Unkarissa. És mindig nagyon jó kedvem lesz, ha gyerekekkel találkozhatok, és nagyon nagy öröm, hogy most ezen a héten a magyar gyerekekkel találkozhatok. Ja oikein hyvää jatkoa teidän toiminnallenne myös. Toivon, että laulut raikuvat ja kaikilla on iloa joululauluista ja siitä yhteistyöstä, millä valmistetaan yhteistä iloa.